No niin, tervetuloa mukaan Massiikka 61 videoiden pariin, ja nyt kello on yöllä 05.29 mulla tässä, ja The West-peli, ja nyt näyttää silloin tässä kirjautunut sisään, ja täällä on tää Wirebank, ja sitten tänne on mistä nyt Kallestoni uusi maailma, mitä ei aikaisemmin ollut. Tossa on toi logini. Pitäis ensin ottaa toi vaikka Wirebankia, mitä mä oon pelannut. Otetaan tää toinen maailma myöskin sitten Kalvestoni, koska tää on mahdollista. Muita uusia maailma, mitä tää nyt. Mikähän tää? Häh? Arizona, Princeton, Colorado. Onks nääkin pelossa itse? Pelattavissa, en mä tiedä. Tai sitten ei oteta uusia maailmaa, koska näitä vielä vanhempia maailmaa on näin paljon. Tai voidaan mä tietysti tuohon kirjautua tuohon uuteen maailmaan Kalvestoniin. Mä en ole näihin maailmoihin kirjautu. Täällä olisi mahdollisuus, että ilmeisesti näitäkin pelaa, en mä noita. Tai sitten me pelataan vaan sitä. Jätetään toi Kalvestoni pois. Otetaan tää Wirebank, jota mä olen pelannut 14.5.2017. Mitähän toi tuo? Ei se tarkoittaa edellistä kirjautumista. Mä olen edellisen videon tehnyt 15. huhtikuuta. Pannaan se. Mikä tää? Restore. Mitä sinun restore? No, mä panen tosta. Mitä? Päivitys. Mä pääsin tähän. Mä joo ihmetten, pääsenkö mä edes peliin mukaan aina. Mitähän tää tarkoittaa? Kai täällä on ne kaikki mun pelini. No siellä on pisteet ainakin levelit. Voihan mä tietysti sit toistakin kokeilla, että pelas kahta peliä, että pantas FG, niin toi uusi maailma siihen mukaan, että saadaan vähän pitempi peli tästäkin videosta. Jatkosaikaa. Aina saa ottaa tästä. Oo, tästä on joku arkku. No niin, on 13 levelissä ollaan. Voitais me tietysti alkaa uusi kielamaailman ketoja. 21. Okei. Tossako se ukko? No joo, me voitais ottaa vaikka tosta vähän lisää. Otetaan tuonne startti 15 sekuntia siitä. Että ei tässä nyt ikuisuutta mene. Joo, mitähän tässä pitää joku tehdä oikeesti? Noi. Noin, mikä tää? Kaksi tuommoista. Raha on 47. Koska saa, mikä tää? Vau. Wow. Tässä on meidän tavarat, mitä me ei täällä hetkellä. Mitähän on jo? No niin, tässä on meidän tavarat. Tässä sitä myydä. Tämähän on heikompi. Ei täytyy paikkaa tuonkin jo. Hankeli. Ja täällä on myytävät tuotteet. Tänään mitä siis myytävänä? Tossa olisi tommonen 14 levelille. Oiku, ei täyty ehdot. Sinne on hyvä. Toi on 13 levelillä oleva vaate. Kerta. Se olisi tommoset housut. 650 rahaa, mä näistä asioita 7 pystyn ostamaan näitä. Tossa on joku juttu. Tossa on tommonen juttu, mikä tää ihan. Mitä tää tekee? 1,7 damakin. Tossa olis jous 400. Vau, mä saisin tommosen jousen. Onks tää hyvä? Level 5. Tai se on alla toi. Okei. Voi menee tohon.
Pannas toi tonne ja... Pannas toi tos pois ja... Katsotaan vähän tästä. Meillä on tota nykyinen jousi 50-130. Aa, meillä on tämmönen jousi jo. Mitä me sitten siitä tehdään? Ei mitään. Missäs meillä on päähine? Tos jelusta level 5. 4. Vyö. 14. Nykyinen vyö. 7. Vau. Tuosta tekstereitä 1 health points, 1 sorting, 1 Reflex 4. Sorting, mitähän toi? Dotkin 5. Joo, mikäs tää paitatilanne on? Tää on tota level 3. Ihan rahat siitä puuttuu. Aperase 12 pussaa. Level 2. Level 13 varmaan parempi tommonen. Mikäs tää heppaa? Animal Arabian hevonen. Level 1. Meillä on nykyään Mustangi. Level 1 Mustang. Nopeus 875%. Oho, 125%. Hintakin on kova hinta. Mikä tää on? En tiedä, mikä on joku. Se on joku ase oleminaan siltä väräiltä. Nää on tällä hetkellä nää tota... randomil. Sitten tietysti jos meillä olisi jotain käytettävissä olevia... No mitähän ne on? Näin kultarahoilla. Näin kyllä tästä kultaa varmaan. Saatais ostaa tommosia. Tai sitten arkusta voi ostaa kultarahoja. Meillä on 0 kultarahaa. Mites noita ei tee mitään kyllä. Ah, täällä olisi tämmöisiä tavaroita. Aika siisti kengät sais tommosta. Oikein kunnon kengät. No joo, ei edes täällä. Pystyykö tää muuten itse näitä? Näitä tekemään. Toi on ainoa kai mistä saa niinku... Saa niinku... 23 tonnia tavarat. Mikäs tässä näitä Mustangi olis, mut se on 2 000 pitäis tienaa. Sehän olis arabia hevonen nopeampi nykyiseen Mustangiin nähden. On näin samanlaiset tekstit, en tiedä. Joo, arabia hevonen ei kuinka kovempaa. Housut. Housut on leveli 3, tossa on leveli 14, Tongres 6. Tää voisi olla kyllä, mutta se on 6500, me ei nyt pystytä niitä. Pannaan nää pois tästä ja lähetään tuohon. Mä en niinku sano, että mikä toi on Tovni. Ahaa, Tovni, Joini. No en tiedä. En mä tarvinnut Tovni kirjautua. Ystävä on. Ystävät. Duaritsi. Ei täällä kannattaa. Ja missäkin. Ja tee. Workki. Work. Ahaa, tässä on erilaisia asioita. Tää, nää. Ei, heppa. Siko. Kyllä. En tiedä. En tiedä mikä on blokki. Mikä tää? Okei. No niin kyllä. Tuossa on tuot palkit. No, otetaan vielä sit. Otetaan tässä ajankuluks vaikka. Otetaan vaikka tupakkaa tehdä 15 sekuntia.
14 levelikästä. Onko meillä mitään, mikä toi oli? Ei nyt päästä näistä. Näitsikö rahaa tuonne yhtään? Ei saa auki. Ei saa auki. Mikähä tuolla oli? Possuja. Annapa possu tehdä. Se tuli siirtyä tuonne possutuotantoon. Aika nopeasti meni. Tässä ei näe millään niinku. En tiedä. Päivitä hiljemmin. Tässä nyt tota hamin lihaa. Mistä tätä ei ole niinku itse? Graini. Tää jos mä laitan nyt vaikka grainia tähän, se on tänne ennen vai? Tää nyt lihaa. Mitenhän mä? Minkä mä voin? Pitäisi laittaa tää tänne. Pitääkö mitään paikkaa oikein mihin laittaa. Ei oo tää. Ei oo tää. Jaa, vesi. Ahaa. Niin me voi vaihtaa tonne. Joku voi housut. 3-levinen housut. Karisma. Mä voin laittaa ne kengät. Mulla on nyt 12-levinen kengät. Toi mulla on käytös on 3-levinen. Mitä on toi? Joo. No, mikäs mulla tässä oli? Tää oli tää. Ei ole yhtään kauki näin. Mä voin laittaa noihin lisää. Mikäs toi oli? Quickboxi ei. Tehtävä. Questbox. Ei mulla yhtään tehtävää täällä. Questboxi se ei ole yhtään. Arkimäärä. Että mikä tää quest arvioi, ei mulla yhtään 10%, mulla ei yhtään tossa, mikä tää ranking. Okei. 150 levelissä. No joo, mikäs, millä mä saan questia? Mitä mä teen? Mitä mä teen? Mites onks tää mitään semmosta, mitä mulla olis nyt semmosta? Tuolla on joku. Onks pääsenkö tänne? Tonne. Täältä tiedä. Kokeillaan semmosta. Hän oli siellä 15 sekuntia. En mä tiedä. Kauanko se kestää sen epan matka tonne. Se aika nopeesti se tapeltaa sinne. Mulla on nopee. Jos tässä sais 501 olis rahaa, niin 2 tonnia pitäis saada. Mä oon tässä aikaa, kun pelaaja, niin siitä kiinni. Nyt se tekee. 11 minuuttia. Voiko tähän laittaa niinku varoille toinen? Oo, tonne lapionkin voi tehdä. Pannaan siihen. Joo, tässä saa toisen sitten tonne. Tein nyt ihan heti. Joo, pannaan me toi tosta vielä. Pannaan vielä tommonen. Mä en tiedä, onks mä tämmössä tehnyt. Että nyt taitetaan niitä vuorotelle. Saksin kolmannen saa. Tää vähän nopeuttaa tätä hommaa, kun mä yritän. Koko ajan. En tiedä. Mikä toi? Ei pääse käsiksi siihen.
tee. Jos on samanlainen, toi oli. Mikäs tee? Oho! Tämmöstä mä en muista nähneen ikään. TV-s tänne tuonne. Tämähän on ihan uusi. Liikote. Vielä liikote. Mitähän näinkin on? Tää on ihan kaikenlaisia täältä. Mä tulkaan näitä ottaa. Superia. Ai Santoria. Seuraava vaatii jo jonkun jutun. On taas siitä. Näitä uusia. Tehdään täältä tämmössä. Ja tää neljä näyttää saavan kerran auki. Totta mä en saa auki. Eli näitä neljää mä sain auki. Pannaan vielä vaikka tommosia punaisia. Mitä nää? No joo, mikähän se oli? No tommonen heppa. Saa me ton auki. Heippa. Mä ajattelin, mitäs tuo varo sitten on. Ei se mitään saa mitään. Sen puumaa. Mä oon sen puumaa tehnyt ennen. Näittiin nimenomaan semmosia tuotteita, mitä... Semmosia rakennuksista tässä on, mitä... Tuolla on joku tommonen, mitä mä olen ennestään. Joku Amerikan lippusysteemi. Tehdään sinne vaikka vielä toinen Amerikan lippu. Nää kaksi. Mene sinne sitten jonain päivänä. Mä ajattelin vaan tehdä semmosia uusia, että olisiko semmosia mitään uusta. Ja tää on linnut. Ei saa auki. Ei saa auki sitä. Oliko hevosia? Ei siihenkään päässytkin sisään. Se on tommosia. En tiedä, se on kai sama missä päin mitä ole. En pääse käsiksi. Ahaa, tämmössä. No. Ei vain tuon. Ei vain se asia tuon, koska nyt ei saa auki. Mikäs käy täällä? Ohho, 85 tätä. Ei pysty aukaisemaan. Tänään. Tuonne rakennan kuskoilla. 8 tonttia kylätä. Saisiko sen itselle kylän siitä? No ei se nyt en viitti. Tässä on 19 leveli. Mutta kaivon. Kaivos. Ooo, tässä on tämmösi. Pannaan siitä. Pannaan vähän kaivokseen siihen. Mistä löytää? Kaivoksen joku juttu, en tiedä mikä siinä. Tää on vielä kolmas kaivos, minuutin kaivos siellä, niin tulee saa auki. Sehän tuu tiiä. Toi on reuna tuosta. Okei, missä kaivos tää?
Ahaa, toisenlainen kaivos. Mikä sitä tämmönen? Mitähän se siitä antoi? Mikä sitä on? Propestinkia. Toi graniitti oli toi äsken. Mä tehdään tästä jotain. Jotain se siinä antaa mulle. Tommosta ja tommosta. Joo. Kultaa ja... Kultaa jotain kultakaivos. Tehdään semmoista. Joo, en tiedä mikä siinä on. Sitten kultakaivosta se sain sanoa mulle, että se antais. Tekeekö tuolla pullalla sitten jotain? Mitä alkaa merkitellä? Tuollainen maua päähine. Siihen olisi ottaa 4 tuntia merkittää tolleen sen 4 laittaa, niin saa sitten minuutiksi kultaa tuotettua sieltä. Kulta minuuttia. Minuuttia kuin mineraalia. Onko mitään muita kaivoksia? Tuossa oli mitä tää oli? Puoli ja ironi. En tiedä, siinä ei ollut mulla semmoista. Tää on muita kallioita. Tuonne päin pääsis tuonne päin. Ai mitä ihmettä, en mä halua sitä. Tää ihmeellinen. Yhtäkkiä nappasi tommosen tuonne. Vois korkeelle tää menee tänne. Mä haluan tietää, onko tää muita, mikä kallio tää? Tääkin on kultakaivos. Mä ajattelin, että olisi jotain muita kallioita. Mä oon musta, että on nyt ihme peli tää paine. Mä ajattelin, että kuoli. Mä ajattelin, että oli jotain muita kallioita. Tää on kahden tyyppisiä kallioita. Siinä on tommosia. Tehdään semmosia 4. Mitä tää on? Se antaa turkeyttä. Mikä se sitten on? Joku se on. No niin, tuossa tavallisen, en mä tiedä yhtään missä mä olen. Ei tossa on tommoinen. Siitä ei kyllä saada mitään auki. Mistä toi jo? Siitäkin saa. Joo, se nyt yhden levelin tänään vaikka. Ei mä tiedä jaksanko mä aloittaa uutta peliä, koska siellä on nämä samat asiat siinä jo uudessa maailmassa, ei niin siitä miksi jää ero. Se on aika homma. Mistä toi? En saa siitä mitään. Mistä toi? Tänne puuta kokeillaan, että mitä on. Tää tosta vaikka. Mikä se nyt tuottaa noita turkeyta? Nyt alkoi tappaa sitä. Ai niin,
sinne käveleminenkin sitten. Ukko käveli tonne. Niin, kun se piti ukonkin kävellä sinne ensin. Joo, joo. Sun toi... Mä haluaisin tietää, että saako se myyrä jossain sitten. Oliko se joku myyntipaikka tässä? Täällä kaussi. Meissä jossain on semmoinen myynti. Saluuna. No ei kyllä saluuna. Ja tää. Vapaa-ajatti. Olisiko ollut rinkille? 90. Miten siitä saa? Osta kultunuketti. Ai niin, osta, niin joo joo, osta kultunuketti. Mitä nyt? Mikä ihminen kultunuketti? Niin ja sitten itselle ostaa. Ei tuolla ole puita. Tehdään kirveitä. Otetaan 4 kirvistä. Niistä on 12 sekkaan matkasekku. Kirvespaikka, okei. Okay. Mitäs meillä on tuolla? Energian 64. Okei. Okay. Mites tää? Hieltti. Poissaan se on hieltti. Energia 64-100. Mikähän toi jo? Raptaaminen ei onnistu nyt. Level 20 alkaen pystyy kraftaamaan jotain juttuja. Okei, 20 krafti. Tulee jossain 20 levelissä, pystyy pääsee kraftaamaan. Tämä on jännä. Täällä oli kraftit, sen saa auki. Siinä pystyt niinku 20 levelissä kraftaa asioita. Okei, jes toi oli. Tää aukee 15 levelissä. Mikä tää sitten on? Tämmönen aukee 15 levelissä. Jes toi oli. Jes toi oli. En tiedä, kyllä aika kostaa lisää, mutta on aika noita 4 lisää. Mä en tiedä, mä yritän saada tän nyt 14 leveliä tän, tossa on tommonen matkaus. Tonne pitäis toi palkki nostaa. En tiedä. Mikä täällä? Joku Sottegeni yksi pelaaja. Sain pointti. Vire Vake. Vai saisiko tähän perustaa oman ryhmän? Demokollis. Member 1. En tiedä. Mitäs tuo veneessä on? Mitä? Mitäs tuolta saa? Mitä? Mitä? Tuossa. Mitä? Olis näit. Pysytään noita maissijuttuja tos. Sai. Tää löytyy 20 autukasta.
Level 20 saavutetaan yhden. Tää level 20 on aika tärkeä monessa asiassa. En mä tiedä jaksa, en mä jaksa alkaakin hätkeitä. Mä pelaan tätä vaan. Menee tuota ihan turhaa, mä oon puoli tuntia. Ihan turhaa niinku laittaa tähän toista maailmaakaan tekee. Koska tuota... Sais nyt tän yhden maailmankin tästä. Se liian monta maailmaa, niin ei se oo hyvä. Vaikka olisi kuinka alkumaailma, niin ei jaksa aloittaa alusta. On kaikki samat jutut tehtävä uudelleen. Ei niinku aikaa. Oikeesti tässä muita. Tiedätkö, olisiko noin? Vai tostakin, tässä on tuommoinen pikanappula. Näissä on tämmöiset nuolet, mistä saa tämän nopeammin. Täytyy mennä valikon kautta. Tämä onkin hyvä. Tuossa on 10 minuuttia, niin vaan katsoa, että ei paljon väärä. Tuosta voi ottaa suoraan, että olette niinku enää nopeammin. Se on aika hyvä. Niin. Meillä on 965 rahaa tällä hetkellä. Siinä kun saisi sen hevosen nopeutta, hevosen ostettua. 96, tai siis 2 tonnia saa. Siitä on joku juttu, mitä saa myydä tavaralla. Mä en vaan muista miten. Mä tarvitsen, että saa myydä. Joo. Tuossa on toi kaivos. Me voitais katsoa sinne. Ennen siinä on granaattia. Mikä se graniittia? Tuo on 17 leveli. Tuossa on rautamalmia. Ohi joo, 40 leveli. Vähän hankala homma. Missä se kulta oli? Kultakaivos. Mikäs toi on? Onko sairaanko ne tästä? Ei saa. Hieno. 8800 leveli, millä siihen pääsee? Parhaalta on 150 levelis kyllä. Toi oli toi. Jos se on semmonen, mistä myös kultakaivossa on käynyt, niin mitenhän se noihin auta? Taas on nyt samoja. Missähän me ollaan? Ei, harmaa. Tuollahan se nukkuu. En mä päästä noin hevosiikaan käsiksi. Otetaanko me kyllä graniittia nyt? Tää on 4. No niin, vielä kysytti. Ei. Missä se on? Neljä graniittia. Joo. No niin, taas se 4 graniittia, mitäs tossa oli? Mitä? Mies tää. Oho, siinä on Amerikan lippu. Tällä just. Mistä? Mä yritän saada sen. Mikähän toi on? Siinä on tommosia. Tanninkia. Jostain pitäis saada. Mikä tää on? Hintti. Pankkinki. Ei vasta. Että toi olis kyllä hyvä tuo arabian hevonen. Sen mä haluaisin 2 tonnia peltiä. Mistä mä saan? Mikähän se voisi olla? Levelin nousu. Nostaa tuolta. Voimaa. 8. Tiedä. Noin, mä en puuhaa.
kohta päästään leveli ylöspäin. Me tehdään tuolta nyt tästä vähän aikaa edes mukaan, niin tää on yksi hyvä peli, kun tää ei kuitenkaan, tää ukkeli on hävinnyt mikään. The Westin edellinen video oli 15 huhtikuuta, eli tai 5,5 kuukautta. Nyt vähän nukuttaa, kello on 6 yöllä. 5,5 kuukautta sitten tein edellisen videon tässä. Johan tässä on aika tehdä uusi. Leveli 14, mitäs se tuo? Underputte 1, skilli.3, Carving Kleinsin, jee, jää toi. Mitäs muuta on? Se ei näytä, mistä mä aukesin. Jotain aukesi jossain. En tiedä. Vihreä kriini pois, en tiedä mikä bonus. Joo. Vai semmos. Mä en varmaan jakseta tota. Mikähän tää oli? Tää. Samassa paikassa 14. Mistä semmoinen tietää, että mistä saa? No 15 leveli olisi aika jees. Siinä saisi aika paljon. Ja tää ei mitään. Aiku juttu. Hossu. Mediumi. Miten ne täyttää? Miten ne täyttää? Mä tiedän, että miten mä saan uusia. Tuolla on joku kymppileveli. Puhutaan sit. Noin. Kuvattamaan meille tomaattia. Kokeillaan yrittää saada toi 15 leveli vielä tästä. Joo, meillähän on tota periaatteessa tota, on tää kun aikaa mennyt tässä. 40 minuuttia kohta mennyt tässä pelissä. Ei voi mitään. Tää on vaan niin kiva peli jotenkin. Tomaatti on siinä. Mä en ehkä ymmärrä, että se on tää. Jump, taps, en tiedä. Hankeli. Mikä tää osta 10 määrä? Mikä tää osta? Mikä tää bog? Tai siis kultanuket maksaa 5 €. Miksei sitä vaihtaa niinku toi? Miks tää? Mikä toi tommonen? Miks on toi? 2 000 valtu tommonen. Okei. Okay. Miks tää kulta? Eikö se on se kaani? Mä en vieläkään ymmärrä oikein, että mistä mä saisin jotain uusia. Mä tiedän kyllä, että mä 4000 veli piti jotain aukeilta. Tomaattia. Otetaan siihen 4 kalaa. Ja jotain spiaalit palasta. Otetaan noit siellä. Jes toi oli.
Mä en niinku ymmärrä edelleenkään tossa jotain. Mitäs näitä? Oho. Joo, pannaan tonne omena. Mä en pysty syömään näitä. Yhtään tästä viemään. Ei. Omena. Joku juttuhan siinä varmaan on. Nää on koukkuja, näitä auttaa. Mä haluaisin sen hevosen nopeamman, se olisi kyllä siisti se hevonen. Kuljettaa. Mä ajattelin, että jossain on kriteä tuossa. Ai mulla on käytössä näitä nyt. 3. Kannattaisiko mun... Horse Richting... Jotain... Uimaalkinestoa. Tarkkuus, aiemminkin jotain, että tarkempi kai. Mitenhän näitä juttu? Se on eläinten joku juttu. Tradinki. Kartanluku, joku taktiikka. Pannaan tonne. Tonne sano yksi. Pannaan tohon vaikka yksi. Niin, mutta me ei voi periaatteessa se voima. Pitäisikö me laittaa kuitenkin tonne se kutoseen se yksi. Mennään kutonen tonne, koska se vaikuttaa siihen. Tai se oikeastaan vaikuta, tehän pannaan tonne se ehkä yksi ja tohon yksi ja tohon yksi. Ja restituoidaanko me siellä? Pannaan siitä. No jaa, mä nyt menikö se? Eikö se oli väärä paikka? Väärä paikka. Pannaan me tuota... Pannaan tonne yksi ja... Kutonen ja... Niin kuin mä sanoin, että pannaan tohon yksi ja... Tohon yksi ja tohon yksi ja... Mitä? No niin meni vähän väärin. Tolleessa. Nyt painetaan tosta konfigista. Nyt se meni. Hyvä. Tästä voima tulee. Kaikki nämä 6 varmaan ne nousee siihen. Pitäisikö tää olla silleen, että tässä pitäisi olla toi? Mä en tiedä, onko ne noi tarpeeksi, mutta mä annan siihen niihin kuitenkin. Mikähän noi vihreät se laukut saavuttaa? Kaikki on noikin vaan 3. Pitäisikö ne on 4? Jos vähän taas... No joo, sellaista. Joo, en tiedä mikä se oli, mutta nyt pantiin siltaa. Oi oi, siinähän olisi muuten jotain. No emme jaksanut kalastuksia enää. Katsotaan, mennään tänne kaivostehtaaseen. No otetaan 4. Mennään tota joku muualle. Mä en vieläkin tiedä mistä mä saan sen 14 leveli. Mulla on joku 14 levelin tullut. Tää on 13 levelinä. Joo. Tuolla ei oo mitään mennä. Neljä leveli, kuusi leveli, seitsemän leveli. Ei niitä. 10 leveli. Mikä tää on? Ei mitään. Onks tää alkaa? Ei tääkään oo se missä me oltiin oltu. 1 leveli. 12 leveli. 9 leveli. Mä toi tonne.
eihän tää paitu nyt. Ja toi kouvoi. Lammas, sika. Lammas. Ja toi on joku lammas juttu. Tossa joku on. En tiedä. En tiiä, yritän tästä nyt, voi olla, että tunti menee tähän peliin, kun yritän saada nousemaan ton, jos mun täällä olla. Täällä ei ole ketään, täällä on aika rauhallinen paikka. Tuossa on tuo kaivos vieressä, kuulla. Kaivospaikka vieressä, mistä täältä saisi? Täällä olisi. Täällä on kaikenlaista tyhjää. Mikähän tää tarkoittaa, jos mä perustan tänne. Ei saa mitään. Mikähän tää tarkoittaa, jos mä perustan tonne joku oman. Tää on hankala, kun täällä ei oo. Tossa olisiko tommoset pinkat. Tää on, mikä toi on? Tää on joku tommonen. Ihan tosta on ihan huviksi, ja mikä tonne laitetaan? Vaikka mikähän englannista laitetaan, vaikka mikähän mä laitetaan? Mikähän mä laitetaan, vaikka Porsche Land. Hevosmaa. Joo, mennään semmonen. Jäi tarkoittaa. Ajaa, ei se onnistukko. Se vaatii nuketteja, eli kuukarahoja. Ei onnistunut mulla. Tuli ihan testattua. Tässä on näitä lapioita, mennään niitä. Tää on nyt tommonen siihen vielä. Joo, ei se ollutkaan. Se vaan niistä kultarahoilla. Millä mä saan näitä tavaroita myytyä? Mä vieläkään niinku muistan, miten mä tavaroita myyn. Mitä? Vitsa, mikä tää? Ai joo, pitäis, jos mä haluaisin taistella näitä vasten. Nämä on kauheet levelit. Joo, ei me oteta sit. Olisiko se jossain tässä? Ei tää kyllä oikein vaikuta semmoseen, että mistä voisi tavaraa myydä. Mä en vieläkään niinku ymmärrä sitä, että mikä se voisi olla. Mikä se voisi olla? Noin. Level 15 aukasee jonkun jutun. Okei. Tämmösen. 15 pitää vähän vielä nousta. No joo, mä otetaan nyt lisää. Mikähän toi on? Ei mitään. Harvain taavistusta. Ei harmain taavistusta. Mitä mä teen? Tuolla on
vieläkään ymmärrä sitä, että noin kuaste ei saa tehdäkseen. Jossain on joku kuaistina tai en tiedä, mistä nyt saa, mitä ne on. Kuaistetrakkeri. En tiedä. Joku juttu on jossain. Tossa ei ollut mitään. Joo, tästä. Kunnon perättimiä. Yksi. Kaksi. Yksi. Joo. No ihmeellä mä sanoin sen. Mä en vieläkään. Mä en saattu vielä ymmärrä, miten mä sen. Toiseen ei oo. Tossa on toi hevonen. 2 tonnia tarvitaan se hevossa ja sen mä haluaisin, että se nopeuttais tuot siirtymistä paikasta toiseen. Mä en niinku edelleenkään ymmärrä, missä täällä on myynti. Just toi. Just toi. Mikähän se voisi olla? Ai se on toi. Tämä. Okei, nyt saadaan noin sulle tässä. Joo, niin se on niin, että tosiaan on. Nyt kun ne keksittiin, mitä tämä myyminen tapahtuu, niin mitä me näillä kaikki teen, että pannaan rahoiksi. Mä sanon, että tarvin tuonne. No, nämä kaikki tää pois. Myydään kaikki pois, mitä täällä on. Että onko tässä jälkeen, mutta pannaan kaikki myyntiin täältä. Tarvitaan tuosta rahaa 2 tonnia. Onko uudet tavarat sitten tuota. Tää pienempi, mutta on 3 levelinen. Ei me sitten.
hamujunari tai kahvia. Ei me tarvita kahvia. Mitäs tää on mitään palkkaa? No. Sihle. Antaa nyt olla tänne ruokaa. Täällä on vähän tilaa. Mitäs tota... No joo, panna se kiinni. Ja on hyvin 2000 rahaa ja... Jees, mistä? Mä kaikki arvoisin, että tässä nyt. Mulla ei ole mitään järkeä myydä kaikkia, mutta pannaan nyt kaikki pois täältä. No on 22 näitä, että en mä tiedä, tarvittaisiko näitä tästä näin paljon. Tää setting taps taksis. No tuon voisi jättää kyllä. Näitä on kyllä kaksi. Yksi pois siitä, kyllä yksi kahdeita. Tiedän mitä tää on. Panna ne pois. Nyt meillä ei ole enää mitään tavaroita. Okei. No niin, pannaan toi pois. Nyt me pitäisi saada arabihevonen. Ostetaan semmonen. No niin. Se on niin hyvä arabihevonen. Mikäs me saatiin se heppa tonne? Nyt meillä tois tää se arabihevonen. Joo, mennäs ton tilalle. Noi. Tää on 125 nopeus ja toi on. Toi on 75. No se tää toinenkin hevonen tuossa pitää. Tähän nää. Miten sitä voi myydä? Tomaatti siellä on. Pannaan tuossa tämän. Otetaan ne siitä. Mä arabihevonen kulkee. Mä noin tietysti, että miten mä saan tätä ruokittua tuota tukkoa tuonne healthia. Jollain jutuahan mä saan sitä varmaan. Ei oo. Mä ajattelin, että se menee sinne. Niin. Ei. Ei. Tiedä, missä mä pystyn mitään. Omena sillä on siinä kädessä, mutta... Otetaan tosta... Vähän tota...
yksi Viljans on antanut olla Crime. No ne saa nyt olla siinä. En ymmärrä miten se antaa tuota healtialiseen. Joku juttu siinä, toi ei mennyt tonne vaikka me yritin. Kyllä se ainakin aikaisemmin mun mielestä on antanut tonne. Mutta nyt ei anna. Onko se tässä liikinä? Tämä on aika jännä juttu. Mihinkä mä laitan? Tämä on kyllä käsittämätön, että se ei ole. Mä en ymmärrä, mihin se pitää laittaa. Jossain on jo tuttuja, mutta se pitää laittaa. Eikä yks tommonen tuu Crime tohon. Mä ajattelin, mitähän siinä tarvitsisi olla siinä, että health nousisi. No ei nauta. Kottona, onks tää joku puuvilla? On kai. Mä näet tollanen. Se hampaan antanut ihan mulle. Nyt. Nyt jotain muuta tuotetta. Jotain muuta paikkaa. Missähän päin? Onko tossa pääsemme tohon mitään? Ei. Missä tää on? Se olis tommosia. No tää on aika paljon tää. Kokeillaan tätä. Tää on nopee välitys varmaan tänne, kun mulla on nyt toi 15 sekuntis. Nopeempi toi. Mennään tohon vaikka yksi tommonen. Tää on yksi puuvilainen saattu. Hyvä homma. Mä vieläkään ymmärrän. Päivitys. Mihin ihmeessä mun pitää laittaa? Mutta mikä ihme se voisi olla? Mä sanon, mene tonne eikä. Omella alkaa healthi nouse. Eikä energia. Miksei? Omega ei auta mitään. Se on niinku tommonen, mitä ei oo niinku ruoka. Joo, en ymmärrä yhtään, miten se siinä auttaa. En auttaa ymmärrä yhtään, mitä se. Mikä se olisi ollut? Mä yritän saada sen 15 levelin malammiksi tästä vielä. Se menee kyllä 15 minuuttia korkeinta aikaa, koska tää noita sitten paperia. Siinä ei ollut mitään mahdollisuuksia, mikäs tuolla. Eli siellä on edes tossa. Eli siellä. Tämä on Amerikan lippu.
sulle ole mitään. Se on mitään. Jos olis possuja, yritetään tonne vaikka tehdä. Tai possua siihen. Täällä on jotain ruokaa. Nyt on kahvia tullut. Niin kuin sanottu, mä vieläkään ymmärrän, mihin eessä mun pitäisi laittaa. Ne jutus. Joo, ymmärrän. Anna vasta paljon nautaa siihen. Ei ymmärrä mitä ne on. Mut tästä näin nyt. Otetaan näitä. Hyvinhän tää nousee tuolla palakki, että saadaan se. Tulee että tunti 20 minuuttia ja vesti. Aika pitkä video tulee nyt vestistä, ei voi mitään. Ollaanko me saatu tänne jotain tähän? No ei siinä ole kuin kahvia tullut vaan ja sitten puuvilla. Ei tässä nyt oikein mitään tästäkin ole saatu. Näistä possustakaan paljon mitään hyötyä ollut. Joo. Ja morkki on. Morkki on joku tämmönen työ. Mikähän tuo tarkoittaa? Mä nyt annan tuon workin vaikka olla tossa, mä teen toi possuja. Mikähän tuo tarkoittaa? 80%. Tonne. Ja hyvä teki. Missä se on se possu? Kaikki. Mikä tässä on niinku idea? Tässä on se possu, mikä tässä on niinku idea? Mikä tää? Possuja. No joo. Leveli 4 on possu. Mikähän, mitä tarkoittaa tää? Joku 5. Ei ymmärrä. En ymmärrä tätä. Ai tuo level 4, joo, toi on level 5, joo.
Joo, se on jotain ominaisuuksia. Mitähän se on? Se on joku tommonen joka... tietojuttu joku. Pannaan sieltä tohon vaikka noita. Ei. Vielä. Kohta tuolla saadaan toi. Leveli tähän aika tiukalle menee, 49 minuuttia aikaa vielä tähän tuntuu 20 minuuttia. Vesteet tulee todella pitkä. Pitkä video, ei tässä nyt olisi ehtinyt toista aloittaa. En mä kyllä toista vestiä aloita. Mä haluaisin tietää, mitä ihmeä mä saisin tota energiaa tuohon lisää. Tai tuleeko se sitten, jos mä pelaan, niin nouseeko se sitten toi healthikin nousee. No jollain jutun mä saan sinne kyllä, mutta mä en tiedä mitä, mikä se joku juttu on. Kahvia? Ei. Hiljaa? Ei. Omena? Ei. Omena? Ei. Omena? En tiedä mistä saisi haltia. Alkaa energia loppumaan 19. No ei se mitään, kohta se on, kohta me saadaan. Mennään näin pois, kun me tulee ihan kohta tulee toi 15 tulee tähän. Ei ole enää kuin 14 pistettä. Ei enää kuin 6 pistettä, eli näillä lampailla se nousi. 15 leveliä, okei, ihan uusia hienoja asioita. Mutta musiikki on hyvä. En tiedä, nyt let's go. Okei. 3, oho, mikäs tää? Questi. Joku questi soldier. Otetaan vaikka toi. Mikähän se quest? Otetaan tämmönen quest. Okei. Saako niitä vaihtaa sitten? Rattaus ei onnistu vieläkään. Okei, me päästiin tämmöseen. Hyvä. Oho, se nousi samaa täyteen. Hyvä homma. 20 leveli. Siisti. Mites meillä toi kauppapuoli? Että... Mä muuten... Sit tuli mieleen, että... Joo, hieno homma. Päästään 2 leveliä nostaa tänään. Mä vieläkään ymmärrän, että mitä ihmeen. Mites tuolla olisi? Et mistä me saadaan semmoisia jotain 15 leveliä? Tää on jostain tämmönen. Tää Amerikan. Mistä me saadaan semmoisia uusia? Tiedän, että mulla on 14-15. Tossahan lukee uusi. Vau, wow, me saadaan jotain... Mitä nää on? Appelsiineja. Vau, me tuota appelsiineja. Ihan sika hieno. Appelsiini nousi 15 vuotta. Onko tää mitään muita neppejä? En mä tiedä, tuleehan täällä olla, mutta mä sitä nyt löytää.
Näinkin on vähän semmosia etsimistä. Mä en tiedä, missä mä olen, mutta... Ja toi jo. 14 leveli. Pau. Mikä tää on, joku kartta vai? Carving Climbs, mikä toi on? En tiedä. Odotetaan sitä. Mä en tiedä ehtiikö sitä. Mitä? Miksi se on 25 minuuttia? Joku sekunti, eikö se on? Otetaan se pois. No tota... Joo, en mä tiedä. Kestääks se siirtyä näin 10 minuuttia tänne? Ei nyt niin kauan jaksa kukaan siirtyä. Mistä mä saan? Missähän mä olen? Missä mä olen? Nyt mä löydän itteni. Missä mä olen? Itse mä en tiedä, missä mä edes ole. Joo, tiedä, missä on. Ei liian kaukana vieläkin, 14 minuuttia. Missä se on se? Mä oon jossain pohjoisessa. 14 minuutin päästä, missä mun ukko tää hetki on, että mä en tiedä yhtään missä se on. Onks tää mun kotipaikka? En tiedä. Mä en tiedä, hukkannut sen, varsinaisen sen kotipaikan. Missähän tossa olisi? Mä tossa otan. Tunti. En tiedä missähän se on. Mä haluaisin tietää missä mä olen. Miltä mä saan tän ukkoni sinne missä mä olen? Kartalla. Miltä mä saan sen? Mä haluaisin tietää missä mä olen. Siis tunti, missä mun se ukko on. Nyt tää on niin iso alue, että mä tiedän missä mun... Mitä mä löydän sen? Minulta aikaa mun pitäis löytää oma pelaajani. Onko se missä päin edes mä olen? Voi harmaata alueesta tosta. Mä voisin... Voisin ottaa, kun ei toi kaunista. Täytyy mennä niin pitkälle tuonne seinään reunaan, että missä se reuna on, tuolla reuna. Kokeilla tästä, en kokeilla tästäkään, kun mä... No, tästä ei sinnekään voitu kokeilla, tässä on semmonen... Mä en vielä tosta nyt, mä näen vähän missä... 52 minuuttia, ei se niin... En mä voi olla noin, missä ihmeessä mun... 52... No ei sitä nyt tarvi sitä lähteä siitä, tää menee ihan ihmeellisesti. Tää lähti liian... Miten voi olla 52 minuutin päässä? Missä se voi olla se? Ei oo tosta, me voi ottaa... Joo, tota voi ottaa... Oli 1 minuuttia, se täytyy jossain tää päätä olla, koska se oli 31 minuutin päässä äsken se. Pääsin mä noihin hevosien käsiksi. Näissä. 38 minuuttia. Siis päin se voisi olla sitten. Tää hävisi mulla. Tätä ei saa.
Se on toi puu, kokeillaan sitä. 31 minuuttia liian kaukana. Se on jossain lähe. Tossa on joku. Mikäs siellä on? Ahaa, se on tommonen. 31 minuuttia, missä? Onks se jossain ylhäällä päin sitten? Onks se tää päin sinne? Otetaan tää, että joku löytää, että näitä saa. Otetaan tosta orangista. 44 minuuttia, miten se voi... Hoho, tää on vaikee, onks tää päin? Mikä mun mukko on jäänyt? Mä oon nyt etsinyt, ei tostakaan pääse. No tossahan on varmaan puusta saa. Otetaan tuota 23 minuuttia ainakin oikee suunnassa. Tai tuolta, onko se pepukulku jää kiinni. Täytyis jossain ylempänä olla sitten. 25 minuuttia, mä en ymmärrä. Missä se voisi olla? Seitsemäntoista minuuttia. Nyt mennäänkin oikeaan suuntaan. Missä se voisi olla? Ei tässä tule mitään, että aika loppuu. 22 minuuttia. Ei tässä tule mitään, mun täytyy lopettaa peli tähän. En tiedä missä mun mieheni enää on tää pela. Pelihahmo, ei harmaan taavistus, mutta aika loppuu. Että tässä on noin tunti. 22 minuuttia, mä millään löydä sit. Possu. 28 minuuttia siirtoaika, ei voi olla näin kaukana. En tiedä missä on, että millä tän sais niinku lähemmäs. Pääseeks tosta lähemmäs? Ei. Mä ajattelin, jokuhan varmaan keskittää sen kyllä. Mistä mä tiedän, millä mä saan sen lähemmäks? Ei, mä en ymmärrä. Questi. En mä tiedä. Olkoon missä hyvänsä. Kai se joskus löytyy. Joo, mun täytyy pitäis mun save. Miten mä pystyn save? Meneekö se peli automaattis saveeksen sen? En mä tiedä. Kai se kirjautuu ulos save. Joo, mun on pakko lopettaa videon kuvaaminen tähän, kun aika loppuu ja katsotaan sitten, missä ihmeessä mä olen joskus. Mä yritän löytää tässä vielä ilman kameraa videon kuvaamista. Yritän löytää. Tää on The Bestia, siis 1133 ja nyt on mennyt 1024 minuuttia. Mun on siis tunti 24 minuuttia, mun on pakko lopettaa. Massikka 60 kiittää Levestin seurasta, hukkasi ukkonsa. Mä yritän löytää sen ukon tässä vielä. No niin, kiitos seurasta ja näkemiin.